Eli meidän ryhmä mietti, miten ekologisten ja sosiaalisten haasteiden ratkaisemiseen tähtäävästä liiketoiminnasta tehdään ja luodaan uutta kilpailukykyä Suomelle tulevaisuudessa. Lähdettiin siitä, että meillä on kolme keskeistä viheliäistä ongelmaa, joiden ratkaisemiseen Suomella voisi olla, niin kuin antaa erityisen paljon panoksia. Näistä ensimmäinen oli resurssiniukkuus. Toinen lähti siitä, että meillä on globaali koulutuksen puute, etenkin tyttöjen ja naisten kohdalla on suuria haasteita tällä saralla. Ja kolmas oli sit se, että väestörakenteen muutoksenkin kautta meillä on paine hyvinvointi- ja terveyspalvelujen kehittämiseen. Eli luonnonvarojen kulutuksen ja luonnonvarojen niukkuus on megatrendinä ja haasteena aivan selkeä. Tässä me lähdettiin siitä, että meidän ihmisten elämäntavat on tällä hetkellä aivan liian kestämättömällä tasolla. Tällä hetkellä suomalainen kuluttaa 4 maapallon verran luonnonvaroja. Eli jos kaikki eläisivät niin kuin suomalaiset tällä hetkellä, me tarvittaisiin 4 maapallon verran resursseja. Ja tämä ei ole tietenkään millään tasolla kestävää. Kestävien elämäntapojen pitäisi olla helppoa. Niiden pitäisi olla se helppo ratkaisu ihmiselle, se miellyttävä ratkaisu ihmiselle, se, niin kuin se default valinta. Ja tällä hetkellä näin ei valitettavasti ole. Ennemminkin yhteiskunta sysää meidät niihin ratkaisuihin, jotka kuluttaa luonnonvaroja kestämättömällä tavalla. Tämähän tietysti tarjoaa liiketoiminnalle aivan erinomaisen mahdollisuuden. Tarvitaan ennen kaikkea kuluttajabisneksessä, mutta myöskin tuotantopuolella ratkaisuja, jotka auttaa ja helpottaa meitä tekemään viisaita valintoja esimerkiksi asumisen, liikkumisen ja syömisen alueilla. Eli jos voitaisiin ajatella, että 80-90-luvun suuri mullistava, maailmaa muuttava, bisnestä muuttava alue oli ICT, niin voitaisiin sanoa, että 2000-luvun alun selkeä pelimuuttaja on resurssiniukkuus ja sitä kautta seuraava käyttäytymisen muutos. No sitten tästä koulutuksesta. Kaikki sen tosiaan tietää, että suomalainen osaaminen koulutuspuolella on aivan vertaansa vailla maailmassa. Mutta vielä nyt me ei olla onnistuttu konseptoimaan ja viemään tätä osaamista ulkomaille riittävän hyvin. Eli meidän ehdotuksena on, että perustetaan tällainen laaja opetusalan klusteri. Ja sitten tämän yrityksen kautta vietäisiin köyhiin ja kehittyviin maihin kokonaisvaltaista koulutuksen konseptia. Kolmantena terveys- ja hyvinvointipalvelujen puolella pohdittiin sitä, että miten kaikki suomalaiset voisivat tulevaisuudessa saada keskeiset terveyspalvelut digitaalisesti ja miettii myös tätä niin kuin terveyspalvelujen kokonaisvaltaista, hyvinvointipalvelujen kokonaisvaltaista kehittämistä. No, meidän teema oli työssä jaksaminen, työ ja miten siihen kestävästi kytketään hyvinvointi. Ja sitä kautta lähdettiin pohtimaan, että mikä meillä on tällä hetkellä meidän yhteiskunnan tämmöinen hyvinvointilupaus ollut tähän asti ja voidaanko me sitä lupausta antaa tulevaisuudessa ja miten me voitaisiin toimia ilman, että joudutaan kriisistä toiseen. No, meidän tämmöinen iso kuva oli ja tavoite oli, että me voitaisiin rakentaa Suomesta uudestaan tämmöinen kansainvälisesti kiinnostava valtio, jossa on nuorille myös mahdollisuuksia ja me pystytään hyödyntämään meidän omaa pääomaa, eli luontoa kestävällä tavalla ja sitä kautta ammentamaan uutta liiketoimintaa, mutta yhtä lailla sitten huomioimaan taas, miten nuoret jaksavat töissä, miten työikäiset jaksavat töissä, mitä se tarkoittaa meidän taloudelle. Ja sitä kautta me tultiin 3 tämmöiseen kokonaisvaltaiseen asiaan, eli me haluttiin pohtia sitä, että miten esimerkiksi hoivapalveluja tullaan tulevaisuudessa tarjoamaan uudella tavalla. Meidän nykyiset resurssit eivät riitä, huomioiden monituottajuus, kaikki resurssit. Ja todettiin, että tämmöinen hoivarahasto, vakuutus voisi olla yksi vaihtoehto, jolla me voidaan sitten näitä palveluita jatkossa myös tuottaa. Sen lisäksi me pohdittiin sitä työssä jaksamisen näkökulmasta, että miten me saadaan erityisesti nuoret jaksamaan tässä kaikessa julkisen sektorin paineissa tai ennen kaikkea talouden
näkökulmasta. Meillä on huikea kestävyysvaje 2030, suuret ikäluokat eläkkeellä, niin edelleen. Niin ajateltiin, että tämmöinen niin sanotusti porkkana, eli tämän tietyn tyyppinen sapattivapaa olisi yksi vaihtoehto, joka me voitaisiin näille nuorille tarjota ja tukea sillä tavalla heitä, että he jaksaa työelämässä. Ja sitten kolmas iso asia, mistä nähtiin, että siinä on Suomelle uusia mahdollisuuksia, on luontoinnovaatiot ja sen uudet mahdollisuudet niin, että me pystytään hyödyntämään sitä kestävällä tavalla. Eli meillä on valtavasti osaamista vesistöihin, metsäteollisuuteen, mutta myöskin palvelusektorilla luonnon huomioiminen ja siihen liittyvät uudet palvelumahdollisuudet pitäisi ottaa huomioon. Ja todettiin, että meillä on hyvinkin konkreettisia toimenpiteitä käynnistymässä tämän teeman puitteissa. Me uskotaan, että tavallaan tekemällä siitä uusi toimintamalli, uusi konsepti, me tehdään siitä kansainvälisesti erittäin kiinnostavaa. No meidän teemana oli julkisen talouden uudistaminen eriarvoisuutta vähentävällä ja työuria pidentävällä tavalla niin, että julkisen talouden kestävyys pitkällä aikavälillä olisi nykyistä olennaisesti parempi. Ehkä ensimmäinen tällainen merkittävä kysymys oli työikäinen, mutta työmarkkinoiden ulkopuolella oleva väestö ja siihen liittyvät kysymykset. Eli miten voidaan työllistää se osa työvoimasta, joka on tavallaan kuranttia työllistämisen näkökulmasta, eli heillä on fyysinen työkykykunnossa ja myös henkinen työkykykunnossa, mutta sitten ne kynnyspalkat ja kynnysarvot ovat liian korkeita. Eli tämä on yksi iso kokonaisuus. Toinen yhtä merkittävä temaattinen kokonaisuus on sitten julkisen talouden tai ehkä enemmänkin palvelutalouden organisointiin liittyvät kysymykset. Meillä on nyt suuri riski, että me saamme yksityisen duopolin, jossa on muutama iso toimija, jolloin sitten se on sosiaaliturvan tai sosiaalipalvelujen, terveyspalvelujen, että sitten hyvinvointivaltion kannalta, laajemmin kannalta ongelmallinen tilanne. Ja miten voidaan aktivoida tai mahdollistaa markkinoita. Yksi koskee erilaisten kansallisten sääntelyjärjestelmien tulevaisuutta. Tällä alueella keskeisiä kysymyksiä on apteekki, rahapeliveikkaus tai RAY-veikkaus, mahdollisesti Alko ja jotkut muut vastaavat säännölliset monopolit. Mikä niiden paikka on, mitkä niiden hyvinvointivaikutukset ovat, miten hyötyjä ja haittoja näissä punnitaan. Ja sitten toinen, ehkä yhtä niin kuin problemaattinen alue on sitten asuntopolitiikka. Suomessa tällä hetkellä on tilanne se, että yksikään kasvava keskus ei halua itsellensä vuokra-asuntoja ja vuokra-asunnoissa asuvia henkilöitä. Tai se on kauniin tai ehkä rumemmin sanottuna verotuksen kannalta heikosti tuottavia kotitalouksia, jotka käyttävät paljon palveluja. Eli jokainen iso kaupunki toivoo, että tämä ryhmä olisi naapurikaupungissa ja he olisivat valmiita ottamaan sitten sen hyväosaisemman väestön itsellensä. Jos kaiken tämän summaa yhteen, niin ehkä se keskeinen kysymys on se, että meillä on hyvin selkeästi Suomessa ymmärrys siitä, että mitkä ovat tavoitteet, mutta meillä on vähemmän keinoja ja sitten meillä on poliittista johtajuutta tällä alueella myös varsin niukasti. Kukin taho valvoo omaa intressiensä, omaa sektoraalista intressiensä ja se on sitten suboptimaalinen kokonaisuuden kannalta. Ensimmäinen kysymys on tämä välityömarkkinoiden luominen ja ylipäätään sellaisen työvoiman, jonka markkina-arvo on varsin alhainen, niin siihen liittyvien kysymysten pohdinta. Se on monella tavalla haasteellinen. Toinen kysymys on sitten markkinoiden luominen näihin terveys- ja sosiaalipalveluihin. Eli tässä kohti se keskeinen kysymys on, onko meillä kykyä diversifoida sosiaali- ja terveyspalvelujen tuotantoa niin, että sillä olisi kilpailua luova vaikutus. Suomeksi se tarkoittaa kyllä ennen kaikkea perusterveydenhuollon markkinaistamista, mutta ei niin, että meillä olisi yksi tai kaksi yritystä,
vaan silloin siellä pitäisi olla 5-6-10 tasavahvaa valtio kansallisesti kilpailevaa. Ja jos ei tähän päästä, niin ehkä sitten se polku on takaisin kunnallisiin palveluihin, koska nyt tulee monopoli. Meidän ryhmä lähti liikkeelle periaatteessa vapaavalintaisesta tehtävästä. Ja me asetettiin sellainen kysymys itsellemme, että mikä on se tie, joka johtaa tällaisen kestävän talouden kulttuuriin. Ja meille tämä kulttuuri tarkoitti sitä, että se on sellainen kokonaisvaltainen elämäntapa, joka toteuttaa näitä luonnon kantokyvyn raameissa elämisen niin kuin käytäntöjä. Ajateltiin sillä tapaa, että miten ihmiset saataisiin liittymään tai hyväksymään tällainen kulttuuri, joka sisältää niin kuin dramaattisia elämäntavan muutoksia. Me lähdettiin ehdottomasti siitä, että ainoa tapa synnyttää tällainen kestävämpi kulttuuri on tehdä siitä haluttava, tehdä siitä vetoava, sellainen, johon niin kuin mielellään liittyy. Se tapa, millä me lähdettiin liikkeelle tässä ongelman ratkaisussa, oli luoda tällainen ikään kuin ideaali kuva, sankarihahmo, johon halutaan samaistua. Tällainen hahmo, jolle tämä niin kuin, luonnon puitteissa eläminen, kunnioittaminen, arvostaminen on osa sitä normaalia elämää, mutta se ei ole niin kuin puettu siihen niin kuin viherpiiperryksen asuun. Ja me kehitettiin tällainen konsepti, tällainen ekonautti-ajatus. Ja se ajatuksen ydin on se, että samalla kuin 60-luvulla, kun oli tällaisia samanlaisia tai samanlainen iso missio, että mennään kuuhun, ja oli astronautti, joka oli ikään kuin tällaisen kahden jännän asian sekoitus, eli tiedemiehen ja seikkailijan sekoitus. Tämä tiedemies tässä ekomaailmassa on tietenkin se tärkeä ihminen, ja sitten tämä seikkailijahahmo on taas tämä vetoava hahmo. Teemu oli loppujen lopuksi talous maapallon rajoissa. Siinä oli oikeastaan kolme tasoa. Ensimmäinen oli se määritellä ne rajat, mitkä maapallon rajat, miten me käsitetään niitä. Sen jälkeen, että mikä olisi semmoinen politiikka, joka varmistaa sen, että meidän talous on niiden maapallon, siinä maapallon rajoissa. Sitten se kolmas taso olisi se, että miten me autetaan taloutta sopeutumaan näihin rajoihin, minkälaisia tukitoimenpiteitä, minkälaisia ohjauskeinoja ja mitä kaikkea muuta meillä pitää olla, jotta se talous sitten pystyy sopeutumaan niihin rajoihin, mitkä on asetettu. Siihen itse rajoihin sitä pitää käydä foorumin kesken keskustelua, että miten kaikki käsittää ne. Sitten se, miten politiikalla varmistetaan se, että talous pysyy niissä rajoissa, niin siihenkin pitää keksiä vielä konkreettisia ratkaisukeinoja enemmän. Siellä on niin kuin hiilibudjetti-tyyppisiä asioita ja ekosysteemien suojeluun liittyviä asioita. Ja sitten se kolmas taso, että miten sitä taloutta autetaan sopeutumaan näihin rajoihin. Siellä oli yksi avainsana, oli transition management ja sen tuomat keinot, miten autetaan taloutta muuttumaan. Ja sitten siellä oli perinteisiä ohjauskeinoja, taloudellista ohjausta ja tämän tyyppisiä.